Hei, olen Harri Tauriainen, 39-vuotias talonrakentaja, kaupunginvaltuutettu Kemistä. Tärkeimmät vaaliteemani näissä eduskuntavaaleissa ovat maahanmuutto, puolustus ja turvallisuus sekä työ ja terveys. Maahanmuuttoasioissa Suomi ei voi olla sellainen paikka, joka toimii maailman terveyskeskuksena, sosiaalitoimistona tai työpaikkana. Meillä ei ole tarvetta siihen, vaan suomalaisten kansallinen etu ja suomalaisten turvallisuus tulee olla ykkösasia. Suomalaisten etujen mukaista on pysytellä sotilasliittojen ulkopuolella sekä nyt että tulevaisuudessa. Sen takia en kannata sotilasliitto NATOon liittymistä, vaan oman uskottavan puolustuksen korostamista, ja tämä tarkoittaa merkittäviä lisäyksiä puolustusmäärärahoihin. Sotilaallista yhteistyötä voidaan tietenkin tehdä ja pitääkin tehdä, koska yksin emme täällä kuitenkaan pärjää. Tärkeimmissä vaaliteemoissani on mukana myös työllisyyspolitiikka. Kaiken hyvinvoinnin perusta on työnteko. Suomalainen työ pitää jälleen nostaa sinne arvoon, missä se on ollut. Me emme tarvitse tänne halpatyömarkkinoita, vaan huolehtia siitä, että nuorisotyöttömyys, pitkäaikaistyöttömyys saadaan kuriin. Tämä myöskin tarkoittaa sitä, että siitä työstä, joka tehdään, saadaan myöskin sellainen palkka, että sillä pärjätään. Meillä ei Suomessa ole työvoimapulaa, meillä on pula palkanmaksajista. Jos työperäistä maahanmuuttoa tänne lisätään sillä perusteella, en voi sitä ymmärtää, koska yhtä aikaa meillä kuitenkin täällä on valtava työttömyys. Näin ollen työperäistä maahanmuuttoa ei pitäisi mielestäni tässä vaiheessa lisätä, vaan suhtautua siihen entistä kriittisemmin. Pienten sekä keskisuurten yritysten työllistämismahdollisuuksia pitää helpottaa tulevaisuudessa verohelpotuksin. Näin saadaan aikaan myönteistä työllisyyskehitystä sekä ostovoimaa. Omaishoitajien asemaa on merkittävästi parannettava, sillä se arvokas työ, mitä he joka päivä tekevät, säästää yhteiskuntamme varoja merkittävällä tavalla. Ja tämä työ täytyy todellakin nostaa siihen arvoon, mikä heille kuuluu. Kansalaisten arjen turvallisuudesta huolehtiminen on tärkeässä roolissa myöskin tulevaisuudessa. Tämä tarkoittaa sitä, että viranomaispalvelut, poliisi täytyy näkyä myöskin entistä paremmin kansalaisten arjessa ja olla saatavilla Suomessa asuinpaikasta riippumatta kohtuullisessa ajassa. Seuraavan hallituksen tulee ottaa tärkeimmäksi tavoitteeksi suomalaisten ja Suomen kansallisen edun ajaminen Euroopassa. Ei voi olla niin, että suomalaiset ottavat velkaa ja lapioivat sitten sitä kriisimaihin, muun muassa Kreikkaan, jotka eivät tule varmasti sitä koskaan takaisin maksamaan. Kansallinen etu ja suomalainen etu on se ykkösasia. Sosiaaliperäisen maahanmuuton sekä terveys- ja turvapaikkaturismin lopettaminen pitää tapahtua lainsäädäntöä muuttamalla. Kehitysavusta pitää myöskin leikata merkittävästi pois. Lisää ajatuksiani, kirjoituksiani ja mielipiteitä löytyy Kemin perussuomalaisten kotisivuilta. Käy tutustumassa. Sinä päätät, saanko olla edustajasi tulevassa eduskunnassa. Harri Perusjätkä sanoo sen, mitä muut ajattelevat.